Sun luokses kiire vilkkarien, hän käytän seiskaratikkaa. On hyvä, ettei tarvitse käyttää jalkapatikkaa. On vaunu melkein tyhjä, siispä käynkin istumaan. Mun viereen joku omituinen tyyppi istahtaa. Hän menee aivan varmaan tapaamaan jotakuta tuttavaa. Ois kyllä ihmeellinen sattuma, jos meillä ois yhteinen määränpää. Se voisko olla mahdollistakaan? Mä päätän siitä ottaa selvää ja alan tuijottaa. Tää tyyppi huomaa sen jo alkaa niska punottaa. Mä sanon kerran hyt ja vielä toisen kerran hyt, ei vieläkään hän ymmärtänyt. Hän poistuu seuraavalla, en olis millään tätä uskonut. Hän pettää mua sun kanssasi. Päätän kääntyä heti takaisin. Tää oli todella yllättävää. Mä kuljen kotin allapäin, en käytä seiskan ratikkaa. Ei mikään korvaa kunnollista jalkapatikkaa. On mieli mulla maassa sekä kurku kuristaa. Ei kehenkään voi luottaa enää sitten tippaakaan.